Mulla on tänään ajotunti. Vähän jännittää, että silleen kakko ei ole ihan varma niinku vielä siitä, että osaks näitä kaikki sääntöjä tai silleen. Mut siis niinku, ainakin on niinku, että sä pelannut tää pelejä, niin niistä on siis pohjajuttua niinku se, että saa niinku vähän niinku semmoista, että sä statsia siihen. No hei! Joo, moi. Aloitetaan. Tää on joku apinassa-kuva tai huono dokumentti, älä vältä siitä. Kameran kanssa. Joo, se seuraamme joka paikka, mä en ymmärrä yhtään miksi. No joo, kyllähän se käy, mutta et sitten kiinnitä kameraan huomiota. Joo, häiritse mua. Joo, älä. Muistitko varmistaa, että kaikilla matkustajilla on turvavyöt kiinnitetty? Oho. Tästähän nimittäin kuljettaja saa sakon, jos matkustaja unohtaa kiinnittää turvavyönsä. No mitä se on niin juntti, jos se osaa laittaa turvavyöt? Kuolee vaan itse siitä. Silti se on kuljettajan vastuulla. Huolehdi matkustajistasi. Mennäänpä suoraan tästä risteyksestä. No, eikö mä vielä? Et missään tapauksessa pysähdy. No kyllä mä nyt oisin ehtinyt. Mitä keltainen valo tarkoittaa? Sitä, että se vaihtuu vihreäksi tai punaiseksi. Mitä se merkitsee auton nopeuden kannalta? Pitää painaa kaasua tehtiin. Ei. Jaa. Hidastetaan, jos ei olla aivan vaarallisen lähellä risteyttä. Mut sitten on takan tulevat tulee niinku perseeseen kiinni, se on vaan vaarallista. No se on hyvä katsoa, tuleeko niitä, mutta ennen kaikkea kannattaa pitää huolta matkustajien turvallisuudesta ja muiden tiellä liikkuvien turvallisuudesta. Mennään oikealle. Oikealle. Hei jarrua, sieltähän tulee pyöräilijä! Se kääntyi tonne noin. Mut siis, joo. No niin, onko tämä tie etuajo-oikeutettu? No se ei oo. No katsopa tuonne vasemmalle, näkyykö siellä liikennemerkkejä, josta voisit päätellä? Ei oo ainakaan kolmio. Siellä nimenomaan oli kolmio. No mä nyt ei tässä vauhissa näkee kaikki. No hidasta sitten. Katso tuota, onko tuo kolmio? Näin vaan liikennemerkki on mun armo. Oliko se? Ei ollut. Korjaan, se oli kolmio. Mitä nämä merkitsevät, nämä ruutuviivat tässä? Mitkä? Nuo hidasteen merkki. No mä nyt näet tämmöisistä ihme epätasaisia tietää näin. Tuolla on hidasteen merkki. Se tarkoittaa, että paina jarrua kevyesti, hidasta suurin piirtein 20. Jos ajaa kolmosella tämmöiseen hidasteeseen, niin matkustajat lyövät päänsä kattoon. Miksi se rakentaa tämmöisiä typeriä epämuodostumia tänne tielle? Eikö siinä ole mitään muuta tekemistä? Kun piilataan ihmistä ajokokemuksia. Tämä on niin sanottu asuntokatu, jossa asuu ihmisiä, lapsia, vanhuksia, jotka kävelevät hitaasti tien yli. Heidän turvallisuutensa vuoksi on laitettu näitä hidasteita. Mikä tässä muuten on nopeusrajoitus? Olisiko 60? Ei todellakaan ole. Tämä on asuntokatu. Missä tämän tien nopeusrajoitus on merkitty? Varmaan se ihan tien alussa, mutta ei sitä enää tässä vaiheessa merkitä. Miksi ei merkitä? No koska ihmiset ei jaksa noudattaa niitä muutenkaan. En mä ainakaan noudata. Täällä vallitsee aluerajoitus. Mikä tuo edessä oleva merkki on? Se on suojatie. Ei, mutta sen alla! Hidasta! Siinä on kolmio. Merkitseekö se väistämisvelvollisuutta? No se riippuu tilanteesta. Mitä väistäminen siinä tapauksessa tarkoittaa? No ne väistää muuta, mä väistän niitä. Se riippuu tilanteesta. Väistämisvelvollisuus tarkoittaa, että sinulla on väistämisvelvollisuus. Muut liikkuvat etuajo-oikeutettua väylää. Onko tämä etuajo-oikeutettu väylä, mitä nyt ajamme? Mitä merkkejä liikennevalon alla on? Suojatie. Hei, pysähdy! Meni vähän pitkäksi. Mitä punainen valo merkitsee? Että ainakaan saa mennä. Peruta hiukan, olet suojatien päällä. Mennään sen taakse yhtään. Riittää. On vihreä pala, mennään. Niin, kyllä. Entä suuntamerkki? Se voi... Onko päällä? Hienoa. Nyt on 60, pitää kiihdyttää. Ei. Miten se oli, eikö se ole silleen, että vasta 11 kilometristä ylinopeudesta saa sakkoa, niin mä nyt niinku 71 kilometriä tunnissa? Ei, kun nyt on linja tiukentunut. 1 kilometristä saa jo huomautuksen ja muutamassa kilometristä tulee rangaistusmaksuja ja sakkoja. Saako Inssissä ajaa paljon ylinopeutta? Eli saa ajaa yhtään ylinopeutta. Hylätään heti. Ihme perseily. Mitä jos mä vahingossa ajankin näin niinku
ajankin silleen vahingossa ylinopein, niin mitäs sitten tapahtuu? Insinööriajo hylätään. Mikäs tässä on nopeusrajoitus? Varmaan 80 tai 90. Et ole katsonut tien alusta. Ei katso kaikkia merkkejä täällä näin, kun mulla on muutakin pitää keskittyä tää tiehen, ettei kukaan tuu vastaan, että niinku silleen. Ei katso merkkejä aina. Tiehen keskittyminen tarkoittaa, että kaikki merkit katsotaan ja huomioidaan. Nämä ryhmityy aivan väärin. Tuosta olisi tullut insinööriajossa hylsy. No, sehän on olo, jos ensimmäisessä insinööriajossa. Kai nyt tää saa yrittää uudestaan niinku peliskit, että peliskissä saa aina uusista yrityksen retry-hommaan niinku, kai nyt tässäkin saa yrittää uudestaan, sit kerrasta poikki voi olla. Jos sieltä olisi tullut jalankulkija ja olisit ajanut päälle, niin ei tosielämässä saa yrittää sillä tavalla uudestaan. Raastuvassa olisi avattu. Kaikki mitä tähän nykäni vaikeaksi. Kannattiko tuohon kuoppaan ajaa niin, että akselit irtoaa? No en mä nähnyt sitä kuoppaa, siinä on mitään merkkejä niistä kuoppavaroituksista. Joo. Tässä varoitetaan jalankulkijoista, erityisesti lapsista. Älä nyt aja sen jalankulkijan päälle! No teeks! Itse tuli tuot, edes on suojattiin, että tuli tuot puskasta, saatana. Jos jalankulkijalla on vaikka kenkä suojatien päällä tai edes aikomus mennä suojatielle, autoilijan tulee hidastaa. No mitä se osaa itse katsoa, tässä on suojatia, eikö se ole autot saa mennä ensin? Ei, ja itse auto alle, niin eikö se ole niitä ongelma?